se, että sä oot kaiken jättänyt tuonne jäälle, niin se kroppa on siinäkin suhteessa ylikierroksilla, että välttämättä se ruoka ei heti maistu, että siinä tarvii jotain pientä saada ensin suuhun ja sitten odottaa sitä kunnon nälkää. Mutta se on hyvin yksilöllistä se. Kyllähän siinä pelin aikanakin on tärkeää, että tankkaus toimii, että niin kun jaksaa koko pelin ja se edes ottaa myös siihen pelin jälkeisen aikaan palautumiseen. Erätauolla otetaan sellaisen energiakeeli yhden sellaiseen siihen päälle vettä. Peleissä erätauolla meillä on tarjolla erilaisia suolajuomia, sitten palautusjuomaa, erilaisia patukoita, sitten näitä energiakeelejä, banaania, appelsiineja, kaikkea tällaista, sitten vissyvettä ja tietysti vettä hanasta. Ihan aika laidasta laitaan. Itse tykkään aina pelin jälkeen käydä pienen lenkillä, että aloitan vähän kovempaa ja sitten siitä niin kuin vähän rauhallisempaa pohtia noin vartin verran. Ja sitten siitä sitten palautusjuoma naamaa meillä on hyvältä Nordforsen. Ja on kahta eri laatua, sellaista strengthia ja sitten speed and skillia. Niin meikäläinen on käyttänyt strengthia, että tulisi vähän voimaa ja sitten nämä isommat ajat vetää speed and skillia, että saisi vähän taitoja ja nopeutta vielä. Otetaan siitä vähän lisäravinteita, mitä on tarjolla ja sitten hölkät päälle ja osa tekee senkin eri tavalla, että osalle riittää pelkkä juoksin, osa ottaa kuntopyörä. Osa hakee sinne vielä sykkeet ylös muutaman kerran, että se aineenvaihdunta lähtee tavallaan puhdistumaan sieltä. Pelin jälkeen yleensä on vaikea saada unen päästä kiinni ja monesti ne kroppa käy ylikierroksille vielä siitä pelistä, että se on haastetta ja tavallaan se seuraavan päivän ohjelma pitää niin kuin suunnitella hyvin tarkkaan. Sanotaanko semmoinen köyhän miehen sääntö, että tiedät, että kroppa on valmis, että sit kun se eka hiikkipisara putoaa tuosta nenän päästä, niin silloin se on hyvä merkki siitä, että on niin kuin elimistö valmiina.